No niin, yö olisi levätty ja lähdetäänpä sitten uusiin seikkailuihin. Katsotaanpa mitä me löydetään tänään. Tämä on tuntematonta seutua itselleni. Enpä oikein tiedä, että mitä kaikkea täällä lähistöllä on. Suunnataan Eelin kaupalle tästä nyt tankille. Ja pikkusen vielä purtavaa siitä pitää ostaa matkaa. Ja sitten käydään katsomaan, löytyisikö Neitokai. Suomen muotoinen lampi. Käydäänpä kurkkaan. Ovi on lukossa ja jos mopo lähtee vielä käyntiin, niin kaikki selvä. Laitetaanpa tuo mittari tuohon kiinni, niin nähdään. Akujännite 12,7. Ei varmaan näy kamerassa. Ulkolämpötila 24 astetta tässä auringossa. Mopohan lähti käyntiin, niin lähdetäänpä liikenteen. Tervetuloa katselemaan tämmöstä mopon toiminnan varmistelua. Eli nyt vähän on tarkoitus kokeilla ja testata, että mopedi toimii siten kuten pitää eilisen tenkkapon jälkeen. Ja siellä on ylläksen rinteet tuolla. Okei. Harmiko sinne ei vissiin pääse ajamaan tuolle päälle. On tullut ihan pukamakanta teillä musta. Mutta joo, ei muuta kuin jatketaan matkaa ja käydään tutustumassa tässä lähitienoilla vähän pyörimiseen ja ajellaan tässä lähimaastossa, että ollaan kuitenkin helposti saavutettavissa, jos mopo sippaileekin, niin pyöritään tänään asfalttia ja soratietä läpi tein. Aina ison näköinen kukkulahan tuo. Siellä on harmaa mettää. Ja Ylläksen maisematietä ajellaan kohti Yllästä ja Eelin kauppaa sitten. Mukava, pieni tie. Pientä teknistä osuutta siinä aina tuommoisella asfaltilla on, mutta no näköalat kruunaa sitten kyllä. Eli oikeinkin mukava oli ajaa ja ei ollut paljon ruuhkaa tuolla. Sai aika rauhaksellaan ajella tuolla menemään kesällä. Talvella on varmasti ihan eri tilanne sitten. Mutta ei mitään, pysyhän matkassa mukana ja kiitoksia kun olet jälleen uuden videon parissa, niin tervetuloa kyytiin. Lähdetään kohti Ylläsjärviä tästä ja mennään Eelin kaupalle pankille ja katsotaanpa sieltä kun sämpyläisten matkaa saa. No niin, ei muuta kuin tankki täyteen menovettä ja sitten vähän tosta leipää naamariin ja jatketaan matkaa. Kiitos kun olet jälleen kerran mukana uudessa päivässä. Varalta hyvää tankata, ei tuo vielä olisi loppunut, mutta kun sitä ei tiedä kuitenkaan mihin lähtee ja täällä on pitkät välimatkat, niin lyhyen tankki täyteen, niin sillä pitäisi periaatteessa se 250 kilsaa ajella kyllä huoleti. 300 varmaan pääsee tällä, mutta en ole koskaan koskellut itse niin pitkälle ajaa. 6,32 litraa pellosta tähän, mutta kun tultiin Hinurilla osan matkaa, niin sehän vähän valehteli. No ei sitä itse asiassa tultu varmaan 10 kilometriä Hinurilla, että ei nyt aivan älyttömästi. No tuolla tankillisella on ajettu nyt 135. On se kuluttanut ihan hyvin. Tuli Eelin kaupalle tähän aamupalalle, oli kofeiini tätä kahvia tuolla majapaikalla, niin tulin sitä hakemaan tommos. No joo, ei tuonne kahvia voita, mutta pitää illalla ostaa oikeata kahvia tonne majapaikalle. En mene nyt sinne takaisin ihan heti. Lähdetäänpä kurkkimaan mitä näkyy kylille. Tai vähän metässä, ei mulla kylät kiinnosta niinkään. Käydään kattelemassa mitä löytyy. Ylläsjärvellä juotiin kahvin tapana ja syötiin sämpylä. Ja sitten Kokkelan löytää se Neitokain. Ajellaan vähän tuommoista kiertotietä pitkin. Katsotaanpa päästäänkö me perille. Tästä on kelekalla ajanut aikaisemmin ja kelekkareitti lähtee tuonne suuntaan. Tää tulee silleen oikealle. Tuoltahan tulee, on varmaan tuolla päin. Tuosta pääsee läpi te ajamaan. No sehän on soraa. Hyvä. No niin, lähtii sorallekin vielä. Minä jo ajattelin, että eikö mä ole soraa tehdä ollenkaan. Tämä on niin hyvä, kun tulee soraa, että menee melkein asfaltista. Joo. Vähän se varmasti liitynnessä. Mutta on täällä ajellut tällainen maaseudulla. Mukavaa tuommoista maalaismaisemaa tuolla oli ja
aika kovaksi tamppautunut oli tuo soratie, että ei se nyt oikeastaan enempi se asfalttitietä jopa oli kuin soratietä, mutta menee se ihan hyvin tuommoinenkin ja tarkoitus olikin todellakin varmistaa tuo mopon toimivuus eilisen akkutempuilun jälkeen. Eli parempi ajaa silloin vähän parempaa tietä ja olla enempi ihmisten ilmoilla, niin jos tulee ongelmia, niin sitä apua saa helpommin kuin tuonne ihan Kairaan, jos lähtisi. Eli varmistelupäivä tuli tästä, mutta varmistellaanhan menemään ja katsotaan mitä kautta varmistellaan ja minkälainen reissu saadaan tästä päivästä aikaiseksi, niin sehän selviää katselemalla videota eteenpäin. Joo niin, nyt oltiin tämän tien päättyyn ja tästä vasemmalle päin asfalttia pitäisi olla ihan lyhyt pätkä ja sitten ajellaanpa tämä läpi. Näyttää vähän pienemmältä tietä, niin mennään vähän hiippuun. Täältä löytyy tämmönen oikein makia pieni soratie, jossa on tämmönen irtokuula tuossa pinnassa, niin oli semmonen mukava ja siinä pääsin nyt kuitenkin pikkusen makuun taas tuohon sora-ajeluun enemmän. Ei mitään rämpimistä toki ole, eikä ole myöskään muilla jaksoilla tällä kesälomareissu videosarjassa, vaan ajellaan soratietä ja esimakuopa saitkin jo ensimmäisen osan lopusta, niin ei muuta kuin katselehan tulevatkin jaksot, mitä ne näyttää tosiaankin. Mutta joo, tämmönen pieni tie tässä ajellaan. Mukava tie ajella, pientä luistoa oli ja saadaan tuntumaan mopoon ja renkaaseen ja ylipäätään tuohon reissuun, että se on aina joka kerta, vaikka samalla mopolla onkin liikenteessä, niin se on aina jokainen reissu on oma mahdollisuus. Ja ne on semmosia hienoja elementtejä tuommoissa seikkailun mopoilussa. Ei tosiaan pääse tällä ihan suota pitkin ajelemaan, mutta se ei ole tämän mopon tarkoituskaan. Soraa mopoksi hyvä mopedi, kuten olen jo monesti sanonutkin aiemmissa videoissa ja varmasti tässäkin videossa tulee sanoa. No niin, täällähän löytyy mukava tämmönen vaattulla luova. No on niin kauan mukava kulken kaapuun. No ajellaan varoa. Katsotaan vähän karttaa, että pääseekö tästä. Joo, ihmetelläänpä tässä vähän karttaa, että ollaanko me oikealla suunnalla ollenkaan. Täällä se pitäisi olla kuitenkin jossakin pää. Niin kohtapa katsotaan karttaa ja kohtapa jatketaan matkaa. No niin, vaikuttaa, että me ollaan oikealla tiellä. Ajellaanpa vähän matkaa tästä eteenpäin ja käydään katsoa, löytyykö se neitokainen sieltä. Sinne pitää droneella kuvata, ei sillä pysty, muuten sitä ei näe. Mutta mennään katsomaan.
Ja ihan oikea paikka, Lainiorinne on tuossa tuo osoite ja ihan oikea paikka sieltä sitten kuitenkin lopulta löytyi ja eikä sinne paljon tarvinnut sekoilla, että kun kartasta katteli sen sijainnin missä on, niin pääsee aika lähellä. Tässä pikkusen harhailee, että onkohan se tuolla vai eikö se ole. Käydäänpä katsomassa, näkyykö se täällä. Näyttää menevän melko pusikoksi, niin käydäänpä katsomassa jalan, että näkyykö täällä mitään. No ainakin läpi tästä näyttäisi pääsevä. Ei tosta pääse. Kyllä meidän pitää mennä tonne. Se on tuolla päin se lampi, niin käännytään takaisin ja ajetaan tuossa meni polkuja sinne, niin lennetään sieltä droneilla vähän ilmaa. Turha me tuonne lähdetään, koska ei me sieltä päästä yhtään lähemmäksi, niin käännytäänpä ympäri tossa ja jatketaan sitten tuonne takaspäin. Näitä kääntyy nätisti mopeet. Lennetään tuossa mistä meni polku, niin käydään siitä lennättää droneen. Tuosta lähtee polku sinne rantaan. En lähde nyt seikkailemaan sinne, sitä ei näe sitä rannasta kuitenkaan. Tässä on hyvä paikka. Me lennätetään tästä dronea vähän sen ja katsotaan näkyykö sieltä Suomen muotoinen lampi. Kohtapa se selviää. Ei muuta kuin otetaan drone-laukusta ja lennätetään. Paarmot varmaan syö tällä elävänä, mutta se on semmoista. Sillä ei voi mitään. Siinä oli Neitokainen ilmasta nähtynä. Olisi voinut olla ehkä Koliala-kelillä parempi, kun näkyisi se vesi ehkä paremmin. Mutta joo, lähdetäänpä nyt seikkailemaan ja katsotaanpa mihin tästä päädytään. Neitokainen on rakennettu vuonna 1991 ja tuolloin on ollut tarkoitus tehdä tuonne Lomakylään ja siihen Lomakylän keskelle on sitä lampia suunniteltu ja siitä on mietitty, että tulisiko siihen Laatokan muotoinen järvi tai jokin muu Inaarijärven muotoa tai muuta vastaava. Ja sitten on tämä idean isä hoksannut, että tehdäänkin siitä Suomen muotoinen lampi. Siihen
Rakennusprojekti on annettu viikkoa aikaa ja se on viikossa kaivettu 2 kaivinkoneella. Siinä on merkattu tuo alue, mistä kaivetaan, ja viikossa tosiaan 2 kaivinkonetta on kaivannut tuon 116 metriä pitkän ja metrin keskisyvyydeltä olevan lammen. Lama on tullut sen jälkeen ja laman myötä sitten se rakennushanke on mennyt jäihin. Eli se on sitä peruja tuossa, ja toki yli 30 vuodessa niin siellä on rantaviiva elänyt jonkun verran, eli olisi aihetta jopa ruopata, mutta sitäpä en tiedä, tuleeko sinne koskaan ruoppausta. Mutta olisihan tuo hieno säilyttää minun mielestä tuommoinen elementti. Enkä ihan kolmiokin, kyllä se joku tie ainakin. Kylläpä tänne saa ajaa, niin lähdetään vaan katselemaan mitä täältä löytyy. No niin, nyt tullaan paliskuntien väliselle rajalle. Ja tästä mulla pitää aukaista tuo verkko, että mä pääsen tästä läpi. Näistä saa mennä läpi, mutta pitää laittaa nuo verkot sitten kiinni. Niin, tässä on tommonen silta tehty. Mä kävelen tonne, jätetään nuo mopo tähän. Elikkä tuolta tuli. Ja tässä on tämmönen ritiläsilta, ettei porot pääse tästä ylite. Ihminen pääsee tästä kyllä ihan nätisti kävelemällä. Ja katsotaanpa mistä päästä, täältä päästä tämmönen auki ja niin. Nostetaan vaan tuo pois ja ajetaan läpi ja laitetaan takaisin tuo portti. Siinä menee joku purokin. Vai liekö se ihan johki? Joo, ei muuta kuin haetaanpa sillasta yli. Pitäähän se pakollinen kuva ottaa tässä, kun poroportti on ylitetty, niin laitetaanpa aita kiinni ja otetaan kuva. Hetkinen, mihin se meni se tuo? Ja tuo ei pysykään tuo silimukka tuossa paikalla. Noin, se on siinä. Siitä ei porottu. Nyt ollaan se poroaita ylitetty. Sitten jatketaan tämä tuonne päätyyn. Joku veitser vasaa ja sitten pöntsö. Ja pöntsystähän me päästäis vaikka tuolta Pallasjärven kautta raattamaan. Voitais käydä siellä tankilla. Joo, suunnitellaanpa sinne. Eli tämä päätyy sitten, tuossa on asfalttia. Todennäköisesti tuo on sitten asfalttia kans. Mutta olkoon mitä on. Jatketaanpa siihen suuntaan. Lämmin keli on. Ei viiti oikein teepata silleen ajella, kun täällä on paarmoja paljon ja sitten tämmöistä kivikkoa, niin jos sitä kaatuu, niin siinä käy tosi huonosti sitten. Tai mistä sen tietää, en oo kokeillut. Mutta mennään nyt vaatteet päällä tämä homma. Ei muuta kuin jatketaan matkaa. Ja tuonne Neitokaisen ympäristöön on kaavoiteltu 150 mökkitonttia. Ja kaikkihan sieltä on luonnollisesti tyhjäksi sitten jääneet. Ja ei ole ollut niille mitään käyttöä. Eli valitettavasti lama on tosiaan, niin kuin mainihin tuossa, niin aiheuttanut sen, että tuolle ei tullut koskaan käyttöä. Olisi minusta ihan hieno elementti, jos olisi ollut käytössä, mutta on paljon hankkeita, mitä on suunniteltu joskus ja niistä ei ole mitään tullut. Tuollaanko se nyt tän nauloja? Siistin näköinen joki se on tuossa. Komii. Kyllä on Lapin purot vaan kyllä hieno. Tuonnekin jos makielata kalaa. En tiedä minkälaista maastoa tuo reunat on sitten. Että kahaluu saappailla tietenkin pääsi ihan housuilla tuohon. Ei varmaan kovin syvä. Tuo olisi varmasti makielaa. Levikairan tie on tämä äsken. Se oli kiva tie. Sehän on sorattu.
Ja kun tuo on saatu tuo lampi tuonne kaivettua ja hanke jäihin, niin silloin on 1991 vuonna niin on elämäntapa intiaanit muuttanut muun muassa Suomeen. He on kokeillut eri paikoissa asumista ja myös tuohon lammen lähettyville ne on sitten asettuneet paikoille ja olleet siellä ja siellä on myös tälläkin hetkellä olemassa jäänteitä heidän toimista siellä metsässä. Laitetaan tuohon sen intiaanien heimon nimi tähän kartalle, se on tossa. Ja tästä nyt ei kannata tietenkään kenelläkään mitään rasismikorttia vetää. En tiedä heille muuta nimitystä kuin tuo intiaani, joka on ollut siihen aikaan käytössä, eli mennään sillä nimellä. Tuo heimo on lähtenyt Kanadasta liikenteeseen 1970-luvun alussa Pierre Doris Maltais. Moro! Onko se Petteri? Ei tainnut olla Petteri tuolla. Joka on perustanut tuon Ekovien nimellä tunnettuja luonnonmukaisia kyliä syrjäisin maailmankolkkiin jo 70-luvun alusta, 1970-luvun alusta. Jaa, siihen on laitettu verkko, ettei minkähän takia tuo, ettei isot kalat mene tuonne. Siisti näköinen pikkupuro se tämäkin. Joo, jatketaan matkaa. Ei me tänne tultu puroja kattele, kun ajele. Ja tuo Maltaisin perustama heimo on alkanut kiertää Eurooppaa 1980-luvun alkupuolella ja Suomeen ne on tullut Ruotsin kautta. Ne on asettunut ensiksi Sanginjoelle Ouluun ja siirtynyt siitä sitten Kittilän Lainioon. Suurimmaksi osaksi nuo heimon jäsenet on olleet Belgian, Kanadan ja Ranskan kansalaisia, mutta joukkoon on myös mahtunut ruotsalaisia, suomalaisia ja muita kansalaisuuksia, eli aika laajoilta alueilta siihen on sitten jäseniä heille kertynyt. Ne on tullut Kittilään jollakin itse kunnostamalla linja-autolla ja se on ollut siellä metässä sitten parkissa se linja-auto sen aikaa kun he on siellä ollut ja loppupeleissä ne on lähtenyt sillä linja-autolla sitten pois sieltä jossakin vaiheessa. No nyt on pakko pysähtyä tähän parkkipaikalle ihastelemaan näitä maisemia tätä maan tasolta. Tuolta me käveltiin silloin kaveriporukalla takkaisella ohite ja 2 viikkoa siitä. Nyt pitää pikku tauko. Juomatauko. Kypärä pois päästä ja takki pois päältä ja nyt pieni hiljainen hetki Pallastuntureen. Onhan tämä aika hienon näköinen. Tuohon ei päässyt oikein, niin onneksi löytyi tämmönen T-paikka, niin ei päässyt tuohon muuten pysähtymään tuohon missään kohtiin. Ja siinä oli nätin näköisen oli peilissä tuo korkein kukkula siellä, mutta sitä ei tosiaan näkynyt siellä, mutta nyt näkyy kuitenkin tästä parkkipaikalta, niin tässä nyt saa olla ihan rauhassa sillä, että ei tarvitse olla tuossa tien tukkona. Ei varmasti tuohon kameraan niin välity tämä maisema, mutta mulla on kanavalle tullut video, missä käyn vaeltamassa tuon kavereiden kanssa, niin kurkkaappa sekin. Se video siellä näkyy. Ei ole mikään erityisen hieno taidon näyte sitä editoinnin osaamisesta. Oikeastaan voisi sanoa, että siitä osaamattomuudesta se on taidon näyte. Mutta joo, kurkippa sekin videota, miltä se näyttää. Tuo näyttää kyllä siistiltä tuo paikka. Ja nyt on heinäkuu
heinäkuun loppupuoli ja tuolla on vielä lunta rinteessä. Ei kyllä montaa kuukautta taida olla lumettomana tuo kukkula tuossa. En tiedä näkyykö se tuossa ollenkaan, mutta lunta siellä vielä on. Nätti. Aurinko paistaa tähän ja vastaa varmaan lähde 30 astetta. Ja niin se oli 30 astetta silloin kun vaellettiinkin. Ei ehkä ihan 25 suurin piirtein, mutta kuuma se oli kävellä läpi silloin. Jonkunlainen tämmönen muistolaattakin löytyi tästä, tai en tiedä. Pitää kyllä melkein perehtyä, että mikä laatta tuo, että Pallasjärven Raattama 2006 tiehallinto. Voisikohan se olla tuo tie tehty silloin tuohon? Todennäköisesti tuo tie on tehty. Ihan mukava mutkatie ajella tuosta. Ja siellä näkyy Pallas yllästunturit ja lunta näkyy olevan vielä tuolla vähän. Eihän se kamerassa kunnolla näe, mutta tuo valkoinen on lunta kuitenkin. No niin, täällähän Parmattakin ihan hyökkäyksen päälle, kun pysähdyin tähän. Raatellapa sinne Raattama pizzalla ja siinä voisi suunnitella sitten, että mihin sitten ajelee. Tänään jos pääsis hyvin, saa jo siihen mökille takaisin. Huomenna sais nukuttua paremmat unet ja huomenna jaksaa sitten ajella sinne pohjoisempaan päin. Mutta joo, ensin syömään. Intiaanit on tullut Suomeen Oulun yliopiston eläintieteen professorin ja vihreiden kansanedustaja Erkki Pulliaisen kutsusta. Ja sepä onkin nopeasti sitten paljastunut, että huijausta tämä on ja se rahoitus on sitten loppunut parin viikon kohdalla siitä, kun se on alkanut siihen heille. Ja se on penniä litralta tuo hinta. Saahanko mä edes bensaa tuossa? Katsotaanpa toimiiko tuossa. Kyllä sillä pumppu lähti päähän. 150 kilsaa oli ajellut, että ei periaatteessa pakko edes tankata, mutta tankataan nyt kannatuksen vuoksi ja sitten sillä, että eipähän lopu kesken. Oho, sehän tuluu vielä melkein yli. Nyt olisi syöty tuossa Auton majakohdalla, vai joku Auton kauppa. Ravintola Loimu on siinä. Siellä on syöty tuhti pizza. Pizza oli erinomaisen hyvä. 16 € oli hinta pizzalla ja 3 € oli limukka. 19 € tuli hinta, mutta oli kyllä sen arvoinen, että oli kyllä iso pizza ja täyttävä. Otti hettaa, jos menis Peltovuomaan, Auton kauppahan mä lukivuosi. Polttoaineet osti siitä ja... Pulliainen oli tutustunut tähän ryhmään Ruotsissa, leiriin siis, ja lupautunut sitten vastaamaan hankkeen järjestelystä Suomessa. Ja on toivottu, että sillä olisi akateemista arvoa ja tutkimusta olisi tehty siinä luonnonmukaisesta elämästä ja arktisissa olosuhteissa olemisesta. Ja 7 vuoden kokeilu on ollut tarkoitus tehdä, mutta pari viikkoa tosiaan niin on huomattu, että mahtaapa olla huijausta ja Pulliainen on epäilystä viedä maltaisia huijariksi ja rahoitus on katkaistu ennen kuin se on edes kunnolla alkanut. Oletettavasti ollut todella taitava manipuloitsija ja hehän ovat sosiaalisesti hyvinkin lahjakkaita sellaiset ihmiset, niin ei ole varmasti ensimmäinen kerta kun huijauksiin astutaan tämmössä taitavien ihmisten kanssa. Mutta joo, semmonen tarina on noitten intiaanien osalta. Järvelen saamassa ja Porotalon keskellä työtä. Tänään on lieti tänne 200 kilometriä nyt ja Moko on yli 14,3 että tällä hetkellä lakkauttaa. Kaikki hyvät, mikä oli menettävänä asunutta tuli. On tarvitsen hankiakin ohjelman Kyllä se sitten se luottamus joutuu. No vähän nyt se kerran tarvitsee se luottamus, mutta on hankala saada takaa. Pieni juomatauko pietty ja vesisäikki näyttää onneksi päästävän tuonne sippuun. Se näytti jo äsken huolestuttavalta. Mä lähden jatkaa tuonne päin
toki tietä pitkin ja lähdetään sitten seikkailemaan. Sieltä pitäisi löytää tämmönen pienempi tie, mistä pitäisi päästä läpi. Niin se on aina jännä nähdä näillä mun reissuilla, että pääseekö niistä läpi, mutta käydään kokeilemaan. Ei sitä tiedä. Ei sitä tiedä, jos ei kokeile. Ei muuta kuin jatketaan taas matkaa. Tarvitaan lentopalloa. No, nyt se vettiin nykyään. Olit kettuppaa. Katsotaan mitä täällä lukee, että saako tätä mennä. Ajo sallittu vai omalla vastuulla? Joo, eli kyllä tällä saa ajaa. Moro! Onks sä Petteri? Ei se ollut Petteri. Laitapa minkälainen reitti täältä löytyy. Siinäkin on oikein mukavan näköinen tämmönen muurahaista vielä tätä siltaa pitkin yli. No fiksu. Mutta muurahaistahan on fiksu. Joo, jatketaan matkaa. Aha, se loppui siihen. Kortti on lukittu toisaalta päässä. Voi harmi paikka. Joo, no se oli semmonen. Yritin kuitenkin. En viitin lähteä, jos siellä on portti oikeesti lukossa, niin sitä ei pääse kiertämään. On vähän tympiä juttu, mutta näin se on. Se on varmaan tuolla. Tuollahan näkyy olevan ruksi. Joo. Ei me sinne mennä. Sitten mä pitää ajaa tätä isoa tietä. Ei se nyt auta. Harmi. Olisi ollut mukavaa ajaa tämä pätkä. Mutta ei muuta kuin palataan takaisin tuonne isolle tielle ja ajetaan tuolta kautta. Niin se pitää tehdä. Semmoista nämä seikkailut välillä on. Voi voi. Tympiä. No kyllä mopolla olisi päässyt sieltä, vaikka se on kuinka kelirikko, niin pääsis kyllä. Pitäis olla vaan iso kivi ees, että autolla ei mennä sinne, kun ei mopoahan ei vauriota sitä tietä yhtään. No, se on kaikille sama sääntö. Tien varressa kyltti, että kahvi 50 senttiä, niin pitihän se pysähtyä kahvit hakemaan. Kahvia mun kiiteessä, mutta mä olin niin ähkyssä tosta pizzasta, minkä äsken söin, niin en jaksanut kyllä mitään munkkia siihen. Tässä oli, rojua oli sisällä ihan tarpeeksi. Siellä on kyllä kaikille varmasti jotakin ja oli kyllä niin paljon hilpytöriä, että riittää. Siisti näköinen paikka eikä mitään pakkomyyntiä. Voin kyllä suositella käymään tuossa. Ihan pysähyksen arvoinen paikka. Ostin jätski siitä ja kahvia ja hörppäsin tuossa näin. Ihan mukavan näköinen paikka. Pikkusen oli pannun palannutta kahvia, mutta sehän vaan maistuu enempi kahville, kun ei tänään sano oikeita kahvia ollenkaan. Sehän on sitten, maistuu paremmin. Sitten jatketaan seikkailua. Kokkeilun tuosta Muonion jälkeen. Siinä näyttäisi kartassa oleva yksi pikkutie, Kangosjärvi. Niin sieltä voisi päästä läpi sitten Äkäslompoloon. Niin pääsisi pikkusen pienemmälle tielle. Ei tarvitse tämmöistä isoa tietä aina vielä.
Vois olla tonni. Otapa vähän tota karttaa. Kyllä se sinne on. Siitä meidän pitäis päästä läpi. Lähdetään kokeilemaan. Tuonne Tiurajärvelle. Eikä siinä, lähdetään seikkailemaan. Päästäänkö me sinne? Tämä oli Salmijärven tie ja tämä oli oikein mukava pikkutie ajella. Saattopa olla sillä, että tällä matkalla ei tullut yhtään mitään vastaan, mutta pari poroa vaan. Että tuossa sai ajella aika rauhaksi omaa ajoa. Eli oikeinkin suositeltava tie ajaa tuo. Oikein nättiä seutua ja mukava pintainen tuo tie ajella menemään. Tuossa takaaren kanssa ihan hyvin, kun se sukkoo. Ei päästänyt ottaa kuvaa mopon kanssa. Tämä tie on myös osakseen Tetreitti, eli löytyy Tetreitistöltä Suomesta tämä tie ja on tosiaankin ajamisen arvoinen. Kato, siinä on poroemä, jolla on 2 vappaa. Yleensä niillä on aina 1. Ja nyt on vissiin käynyt parempi tuuri, tai sitten se on joku toisen vapatua. Siinäkin on aika pieni tuo vasa. Katsotaanpa mihin ne mennään. Lähtee ne ohi. Varmaan mentään.
No niin, nyt taitaa äkää Slompoloon ja vettä alkaa nyt ritsimään vähän tuohon visiiriin ja... Mutta ei mistään. Mäkin oli hyvä reissu, nyt mäkin aina vielä käyn kaupassa ja nyt suuntaan majoitukselle. Kello on 7:30. Elikkä pitkä päivähän tässä tuli. Tuli kierrettyä tuon yllä, sekä näkyy tuolla. No ei tätä näytä. Ette ne näytä. Katsotaan kohta mutkata kanssa näkyy. Tuli kierrettyä tuon yllä ihan reilusti, koska on tullut ajettua tuon päivä. Ei nyt ihan 400 ottaa. Mutta joo, tuossa on tuo yllä. Tuli heti taas käytyä mutkaa ja kierrettyä siellä sun päälle. Ja onneksi löytyy pari solasneitakin tälle päivään. Joo, nyt kunhan pitää löydätä kauppa. En oo yhtään katsonut mitä tälle kauppa on, mutta mä luulen, että se on tuolla eetäpäin. Ai sieltä on. Joo, tuolla on jotain. Täällä tuolla kuin. Katsotaanpa näkyy tätä tässä. Täällä oli muuten semmonen majoitus, joo. Itse asiassa näyttää vähän tutulta. Tätä kohta pitää katsoa karttaa, kun pitää täällä olla kuitenkin tätä. En minä tiedä, hoppaa täällä ajanut. Katsotaan mikä rakennut luokolla ja... Joo, kyllä mä täältä oon ajanut, niin ei te täällä päätä majoitu. Nyt näyttää tuohon liikkupääsille ja... Tuollapa siinä, että mistä me löydetään kauppa. Tuoltahan me löydetään kauppa. Joo. Ja itse asiassa löydettiin se Jouni-kauppa, mitä siinä oli tulossa. Ois kyllä voinut olla vähän opasteita tässä. Ajetaanpa tuossa poron viereen ja otetaan moposta ja porosta kuvaa. Käydään sitten kaupassa.